Nuoret leijonat pelasi tammikuun alussa MM-kisoissa, jossa sijoitus oli 4. Ja nyt sitten alkaa valmistautuminen kohti ensi jouluna pelattavia MM-kisoja. Tähän tapahtumaan on aikaa vielä 11 kuukautta, eli matka on vasta alussa. Miten joukkueen polku kohti kisoja rakentuu? No joo, nyt aloitetaan uusi projekti ja 05 ikäluokka on niin kuin vanhempi ikäluokka siinä. Ja meillä on tuossa helmi-huhtikuussa tapahtumat, missä vahvasti kartoitetaan taas niin kuin 05 ikäluokkaa. Tuodaan paljon uusia pelaajia, semmoisia, jotka on maajoukkuessa vähän aikaa käynyt ja osa on semmoisia, jotka on niinku ensi kertaa maajoukkueessa. Ja tämä on niinku vahvasti semmoista aikaa, että niinku selotan taas tuo 05 massa läpi ja etsitään sieltä niitä yksilöitä. Että näiden tapahtumien arvo on sillä lailla iso, että tuoltakin, niinku, jos miettii viime kisoja, niin näistä tapahtumista myös tuli kisapelaajia joukkueeseen. Että se on hyvä arvo tuohon noille tapahtumille. Niin, joukkueen rungon muodostavat 05 syntyneet pelaajat ja osa tietysti ollut jo mukana, mutta ja kuten sanoit, kokoonpanot elävät ja pelaajia testataan, niin onko jotain nostoja, jota tästä ikäluokasta voit tehdä, jonka ympärille nyt rakennetaan? Tässä nimilistassa kaikki ovat 05 syntyneet. No kyllähän tuolla niinku tuttuja nimikin on, jotka on vaikka liikaa pelannut tällä kaudella, mutta niinku kyllähän pääpaino pelaajista tulee U20 SM-sarjasta ja ovat siellä esiintyneet eduksi kauan mittaan. Ja on niin kuin paljon mielenkiintoisia pelaajia tulossa koko ajan tuohon ja sillä innolla odotan, että päästään heidän kanssa yhdessä toimimaan. No nyt sitten pääsette ensi viikolla toimimaan, kun Sveitsiin matkaatte, niin minkälainen turnaus teillä on edessä? No, aika perinteinen tuollainen 5 maan turnaus, mitä meillä nuo tapahtumat tuossa niin kuin kauden aikana on. Uskon, että kaikilla mailla on vähän sama tilanne, että ei välttämättä niitä kisapelaajia ole mukana siellä joukkueessa, että sitten kaikilla on vähän sama vaihe päällä, että kartoittaa sitä enemmän sitä isoa massaa ja sitä pääikäluokkaa.